Se näyttää hienolta maasta, katsokaa kaikki muut ihmiset näyttää niin lyhyiltä. Niin kuin muurahaiset näyttää tältä maanpinnalta. Idea, että voitaisiin johonkin yrittää suunnitella semmoinen erilainen leikkipaikka, missä olisi vähän erilaiset välineet, että ei ehkä niitä ihan perinteisiä perushiekkalaatikoja, kiikkuja, kiipeilyteline. Tää on tosi kiva. Täällä on kiva leikkiä ja olla kavereiden kanssa. Tää on mukavaa, kun täällä on paljon kaikkea erilaista. Oikeastaan kun se on niin tässä avoimella paikalla tämä leikkipaikka, että sitä haluttiin, että se olisi semmoinen näyttävä, että se näkyy kauas. Siinä on tosi hauska olla ja Sinne voi kiivetä ylös ja sitten. se on korkea. Mä tykkään korkeista paikoista. No ehkä se kiipeäminen ja sitten, että siellä näkee hienoja maisemia. Ja täällä viihtyy niinku ihan pienet ja sitten myös nuoret viihtyy. Itsekin olen käynyt täällä omien lasten kanssa ja huomannut, että kyllä täällä nuorisoakin niinku istuskelee noissa keinuissa ja hengailee muutenkin. Kun siinä saa tosi kovat vauhdit ja voi olla monta samalla kyydillä.